Ja nyt oli se asuvideo, sun piti silleen asu esitellä. Aha. No meepä tohon vielä, niin sä voi mennä tohon alas. Tai siitä. Fäijön. Jaa. Mä en kyllä tiedä osaaks mä. Ai perhana! Se on 1% akku. Niin. Aha, siellä on taideruukki. Sinnehän me oltiinkin menossa. Otatko vain nää? Tää on näkyykin tää tehdä. Oot vaan, tää kuvaa jo. Kuvaa vai? Vaan joo. Sitten levitetään tuota budjettia. Kun katsotaan vaikka näitä taideteoksia. Joo. Voi hymyillä kans. On varmaan hyvä. Tää vaan niinku hengaa vai? Joo. Pääsit meidän syysasuvideoon. Katsotaan niinku. Tää on ihan hieno syysasu. Niin on.
Ah!